kohtasin tosi nuorena semmoisen miehen. Sitten seuraavana aamuna mä herään sieltä. No sit mä niinku vähän päästä tajuin, että hän ei ole siellä koko asunnossa. Että mä oon niinku yksin siellä, ovi käy ja tää mies tulee sisään ja hänellä on 2 isoa kauppakassia. Hän leipoo siinä aamulla mansikkakakun ja tuo lopulta sen mansikkakakun mulle jotenkin sänkyyn. Ja kaiken tämän keskellä mä oon jo ihan sellaisessa niinku täydellisessä paniikissa ja mun ainut ajatus on se, että miten mä pääsen täältä kämpästä niinku ulos. En ollut koskaan ottanut vastaan sellaista romanttista rakkautta, joka on noin jotenkin semmoista niinku valosaa ja itsevarmaa ja jotenkin se meni niin, että mun ystävälle mä soitin jostain vessasta, että voiko se soittaa mulle kohta jonkun puhelun. Ja sitten me niin kuin esitettiin, että nyt siellä on joku hätä, että mun on pakko lähteä. Ja mokasin koko homman ihan täysin. Mutta se on jotenkin jäänyt tämä mansikkakakkumies niin kuin leijumaan mun päähän. Mä oon palannut häneen tosi monta kertaa.